Mun nimi on Jasmina Kolehmainen ja mä oon opiskellut Lahden ammattikorkeakoulussa puutekniikkaa. Tällä hetkellä olen töissä Puinella, eli omassa yrityksessäni, ja täällä teen pääsääntöisesti ohjelmointia ja suunnittelutyötä, mutta autan myös työntekijöitä sitten kokoonpanossa, hionnassa, maalauksessa ja pakkauksessa. Oman alan löytäminen ei varmasti ole helppoa, mutta kun rohkeasti kokeilee kaikkia eri asioita, voi käydä työssä oppimassa tai kysyä lyhyitä työkokeilujaksoja tai vaikka kesätöitä, niin sitten varmasti löytää sen suunnan, mihin haluaa mennä. Niin kuin mäkin aluksi luulin haluavani rakennustekniikkaa opiskelemaan, mutta sitten se ajauduin tuonne puutekniikkaan ja se tuntuikin sitten heti omalta. Yritysidea on lähtenyt alun perin siitä, kun aloin omalle lapselle miettimään ja suunnittelemaan tuotteita, joita voisi puusta tehdä. Ja niitä testailin koulussa ja esittelin omassa blogissa, jota silloin aktiivisesti kirjoittelin. Sieltä blogin kautta sitten alkoi tulemaan kiinnostusta niiden tuotteiden ostamiseen ja aloin miettimään, että miten niitä voisi sitten myydä. Ja tässä kohtaa kyselin sitten opettajilta eri vaihtoehtoja ja tuli ilmi nuori yrittäjyysprojekti, jonka kautta sitten lähdin sitä toteutusta miettimään ja sainkin tiimin ympärilleni, jonka kanssa sitten lähdettiin tätä yritystä viemään eteenpäin. Ja nuori yrityskurssi kestää sen vuoden verran ja meidän tuloraja tuli vastaan jo ennen joulukuuta. Ja sen jälkeen piti päättää sitten, että jatketaanko vai laitetaanko pillit pussiin. Ja eihän sitä kannattanut hylätä sitä ideaa, jos oli noin hyvin lähtenyt liikenteeseen, joten sitten päätin jatkaa. Ja siinä vaiheessa muilla tiimin jäsenillä oli semmoinen elämäntilanne, että he ei voineet jatkaa, joten jatkoin sitten yksikseen. Niin, ne omat tuotteet, kun ne on sieltä niin kuin itsestä lähtöisiä ja niistä tulee hienoja ja niitä saa niin kuin jakaa eteenpäin ja tehdä, niin kyllä se on niin kuin ihan joka päivästä ne innostumisen hetket.